No, että kuulkaa, morjes. Minä olen Maliskasi2, tämä on The Outer Worlds. Ja tällä kertaa toivottavasti vähän toiminnallisempi toimintapäivä. Ja mä huomasin tuossa, että muuten jäi myös yksi lappunen lukematta tuossa pöydällä. Several whiskeys and a few beats short last night gave Lex the maintenance room key while I scrunched up what I owed. Note to self, pay up and get it back before you go back to OCI. Lex oli nyt se baariemätä. Kaiketi. Näin huikea nimi muisti mulle. Siitä on niinku varmaan ehkä noin 5 minuuttia, kun mä juttelin sille viimeksi. Lex on siinä. Sorry about Freddy and Trixie. When they're not fighting over salvage, they're fighting over the bed sheets at night. Hetkinen. Ne on pariskunta. They like to blow off steam during work hours, but as soon as they clock out, they turn into a pair of kittens. So, what'll it be? Lähetä sitten sulle avaimen. As a matter of fact, he did. Collateral for the bar tab he was racking up. So, I guess it's mine now. And no, you can't have it. Entäs mä maksan? Mut toisaalta, jos tää menee läpi. No kidding. Far be it from me to get between a man and his final wishes. Here. Yes. I don't know what it unlocks, but Lucky seemed to think it was important. I take him at his word. No, hyvä homma. I've got paying customers. Mutta tuolla yläkerrassahan oli myös sitten se Roscoe ja Leonora. Ja niitä saa kans sivukeistit, joten tää on varmaankin Roscoe. Jup. Holy shit, a fresh face. Haven't seen your like in years. Don't know what brought you to the most dangerous corner of this solar system, pal. But you're welcome here. Oh, you talked to Lex yet? She tell you to keep it civil? You wouldn't guess to talk to her, but that lady's got a mean left hook. Puhun sille, se mainitsi, että täällä on journalisti. Some kind. Yeah, that's a good way to put it. Got into reporting thinking I was gonna be some sort of public intellectual. What a joke. Spent 95% of my time playing stenographer to the board, and the rest writing puff pieces on the chairman's latest beard trim. Huh. Real life and death shit. Right. No, mutta näyttää sitä, että tilanne on ihan hirveän reilassa. Kuinka vaan auttaa? If you're going back out there, do you think you'd be willing to do an old bastard a small favor? No, kaikki mokomin. The other 20% is ordering me around. Well, I've been trying to get away from this rock for 5 lobby fucked years, but I can't stay gone. Okay, mix it. Told you I was a journalist, right? I was here on a story back when Project Gorgon was active. I was doing an interview series for Spacer's Choice. Recorded them all on these little portable phonographs. But when everything fell to shit, Spacer's Choice wouldn't let me leave. Terms of my reporting contract unmet, they said. Elikkä sä piilotit niitä jostain syystä. Right on the money. Look at me, I'm no fighter. I've never even touched a gun. But you, you're just the right amount of rough around the edges. Help me get my recordings back so I can finally get the hell out of here. No tää on, mikä ilon ja onnen päivä. Mä oon täällä löytämässäni sulle. No shit? That's downright civilized of you. All right. One of them I stash in the office of creative incubation, in the projector room on the 3rd floor. I gave another to my friend Birdie to keep in her apartment, just outside OCI's upper entrance. Miksi sinne? Seems like a good idea at the time. Someone had started a fire, folks were shooting other folks. It was a madhouse. Okay, seuraava. You'll find another in the chem lab. It's in the main lab storage room. Okei, kuulostaa iisiltä. Mut joo, sä oot niinku kulkenut ihan täysin ympärissä piiltomassa näitä. Onks se mitään järkeä? Didn't have much of a choice. The primals had gotten loose, couple of them were chasing me. The recordings just ended up wherever I hid. Okei, ja viimeistä. The final one is in human inquiry and auditing. It's tucked behind a pipe in observation room B. Okei. Voisko kukaan nähnyt sinua? What with the subjects running loose, the researchers were surprisingly unobservant.
Okei, asipihvi. Strength to your sword arm, friend. And thank you. Ei, kyllä se on niinkun voima mun liipasin sormella. Täällä on ilmeisesti peli kesken, mutta onko täällä ylhäällä jotain kivaa? Tää vaikuttaa siltä, että täällä voisi olla jotain. No, come on! Oh. Mennyt sieltä niinku näkymätön katto siinä tai jotain. Mikäs meidän overheat? Selvä. Tämänkin on ovessa auki. Mitäs tän takaa löytyy? Okei, tää vaan kertaa takas tuohon ylempään kerrokseen. Toi ei aukee. Ja täältä löytyy tommonen ovi, mikä ei niin ikään aukee. Mutta nyt ihan mielenkiintoista. Mikä oli tämä Uba Heat? Tää on heavy weapon. Se on joku legendaarinen olevina, mutta mun mielestä toi nyt on nimittäin niin kun on ollenkaan sen parempi kuin mitä nää niin kun mailla tällä muilla, että niin nyökan mailla esimerkiksi toi. Se on levelin verran parempi. Se on leveli 27 ja tää on 25. Se on kaksi leveliä parempi. Ja lämä on niin kun... Se on jo valmiiksi plasmaa ja tääkin on sitten plasmaa. Elikkä mikä tässä nyt sitten tekee millään tapaa sen erikoisemman? Ehkä mun pitää kurkkaa tämän pelin wikistä jossain kohtaa, mutta noin niin kun tällä hetkellä niin kun ihan sama mennään tällä. Niin kuin olemassa olevalla varustuksella, koska se on jo parempi. Mä enääkö lähteä pimppaamaan noita. Kerrosta alemmas ja mennään puhumaan Leonorallekin vielä. Leonora! Talk to me. You don't look like one of the salvagers, no? Don't really seem like the type. You've got the look of someone who's traveled far to get here and whose journey is far from over. No se on varmastikin ihan totta, mutta I've seen things, I see them with my eyes, I've seen things, they're often in disguise, like carrots, handbag cheese. You and me both. I don't know if you're bound for the old runes, but in case you are, can you look into something? I'd do it myself, but of course the marauders would eat me alive. Näsähän kuulostaa helvetin hyvältä. Maraudereita, eli jotain mitä mä saan ampua, niistä saa expaa. Ja sitten vielä kaikille kesti, missä mä saan expaa. Tämähän kuulostaa aivan loistavalta. Mä ajattelin, kyllä sä pystyisit siihen. Not for long. Looking for something out there. Been paying Sublight to help me, but they haven't made much progress. No tämä jokin on nyt ihan selkeästi arvokas. It is to me, but apparently it's junk to Sublight. My husband and I worked on Gorgon during the good times. Jerome was on maintenance duty. I cleaned out test tubes till they sparkled. Ja Jerome on nyt pissa. No, we're good. That's for sure. Oh? In his final hours, oh. It was a war zone. Violence broke out in the labs. The hills were full of marauders. You couldn't take a leisurely stroll without an armed escort. When the order came through to evacuate, non-essential personnel drew a lottery to see who would board the first wave of ships. Jerome won. I lost. Se ei kuollutkaan, vaan se poistui paikalta. Pushed me to the front of the line. Oh. I got to leave. Jerome stayed behind. I never saw him again. Ja tulit kuitenkin sitten takas tänne. A broken heart. That's what. Helme. This place is greedy. Took my Jerome, and it would have taken me too. I just want one thing back. His old hip flask. I gave it to him the day we signed our marriage contract, and he carried it wherever he went. I know it's still here. No, mitä noppaa tätä Jeromalle kävi? No point in denying it. He died on this rock, likely torn apart by marauders, unless... took care of himself on his own terms. I don't like to imagine what happened, but I know I have to accept it. Onkohan mahdollista, että Jerome voisi löytyä hengissä vielä? Katsotaan. No nämä kaksi on mun mielestä niin kuin ne vähän sama asia, mutta mennään tällä. You'd really do that for me? Law, and I'll bet you're worth 10 of those Sublight sprats. I don't have much, but if you help me, there's a little set aside for the occasion. Jerome used to drink with his buddies in a small kitchen opposite the maintenance shed. Might be a good place to check first.
katsotaanko sitä mitään järkevää kysyttävää ja sen jälkeen... ei mua kiinnosta. Onko se huoneessa mitään muuta? What the fuck are you? Se ei ole kukaan siis. Eli, ja tässä huoneessa ei varmaankaan sit ole mitään sen kummallisempaa ainakaan nyt niinku näytä siltä. Hyvä homma. Siispä poistutaan itseasiassa ihan nopea. Tässä on kyseessä niinku hyllyn tyhjäksi kaikkea paskaa, mutta ei mua kiinnosta enää pikkunippelit täällä. Ehkä mulla on pätäkkä jo sen verran, että... hyvinkin mielenkiintoista. Toi nopea takahuoneen syyni vielä, ja sit mä oon valmis lähtemään paikan päältä. Okei. Mikä sen hailla tässä aina välillä? Näinkö ihan kuuloharhan? Mun mielestä se niin näkyy joku prompti. No ehkäpä näin kuuloharhan. Ja täällä on... Okei, sitä saa vaan pari penniä fyrkkaa. No ehkä mä sit vien ne parit pennit fyrkkaa. Tonkin olisi voinut saada aukea, jos mulla olisi ollut niinkun oikeet kaverit kyydissä. Hei, armor partseja. Nee. Ja loput saa mun puolesta jäädä. Sit menee ihan oikeesti tekemään niitä kestejä. Onpas muuten hidas hissi. Njom. Njom. It slices, stasis, cauterizes, plasma cutter. I've eaten my fair share of Terrawise, but I'm still gonna come out and say it. This mission is gross. Who knew what darkness lurked in the heart of Gorgon? Captain Hawthorne and his crew were about to find out. Yep. Täällähän vaikka mitä roikkuu ympäriinsä. Kukas vittu sinä olet? Okei. Okay. 10 000! Huh! Miksi mä haluaisin maksaa? Sä maksan. Shipment history. Okay. This unit reminds you that death is a prison without doors. Tästä hyvästä, kun maksaa nyt 10 000. Paljon mulla on fyrkkaa jäljellä? 50 tonnia, no melkein 51 tonnia. Ehkäpä silleen ei ole niin ihan hirveitä merkitystä, mutta tavallaan mua nyt rupesi kiinnostaa kyllä toi, että niin kuin... No mitä helvettiä? Miten mä pääsen noihin kannuihin käsiksi? Tässä on joku näkymätön seinä edessä. Hevon paskaa. Hevon paskaa. No, eiköhän se... Meinasin jo, että joko päästään niin kuin ihan ei kestin pariin, mutta ei. Sieltä rupes taas härväämään jotain niin kuin ihan kummallista. Eli katsotaan... Hyvä. Pannaan homma vireille, ei sieltä vaan journali, sivukestit. Eli... tota meillä on tekemässä edelleenkään. Peril of Gorgon, Peril of Gorgon... Tasks. Niin, no toi tulee vastaan, kun tulee se vastaan. Ja toi sitten... Niin, että tulee vastaan, kun tulee vastaan. Joten mennään pääkestillä ja juostaan noita sitten myöhemmässä vaiheessa, sikäli mikäli suinkin tarpeen. Että jos niitä ei tule niin tässä automaattisesti jo muuten sitten eteen. Elikkä mun edekseen mennään suunnilleen tänne päin. Watch your back, boss. Koko ajan. Diddly-do. Diddly-do. Ja noi... ovet, mikä tossa, niin ne ei aukene meille. Tää nyt on sinänsä hyvin kummallinen tapaus, koska tää nyt seisoo tässä niin kuin yleensä niin kuin hyvin kummallisella paikalla muutenkin. Katsotaan sit vähän karttaa. Elikkä meidän kuuluis mennä solaa pitkin vaan suoraan eteenpäin.
Että sinä ihan sama, että kumpalta puolelta niin kuin mennään nyt sitten yli, että... Onko tämä nyt rynkkyy nyt niin oikeasti hyvä? Näyttää nyt tekevän sulle niin kuin saman asian. Hyvä. Jäikö näiltä muilta vesseleitä mitään mielenkiintoista itse asiassa poimittamaan? Vähän luulen, että ei. Jahka mä löydän niiden raatoja. Granaat heitin. Loistavaa. No hetkinen, meneekö täältä ihan samaan paikkaan? Kaipa ne menee. Eikä tässä eteenpäin sano mummo lumessa. Ja näyttäähän tuolla vaan samaan paikkaan, että ei sinä niinku ihan ihmeitä päässyt käymään. Mennään ihan kestiä eteenpäin. Ruveta tässä mitä sen kummallisempia ämpyilemään. Okei. Okay. Vaikuttaa uhkavalta. Kuulostaa hyvältä. Se uhkavyöllä se tarkoittaa voittosaa. Siellä on niin ikään taas vihuja. Hei, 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 hei! Nää kaverit äänkää äkäisesti päälle. Mä sain joku myrkytyksen vielä jostain. Nää vihollista niinku ihan oikeesti niinku... tekee lämää. Mitä helvettiä tapahtuu? Vaikka se nousee juuri niin kuin ihan merkittävässä. Mä muistan, että viimeis kun ollaan jotain kombattia harrastettu, niin sehän oli niin kuin ihan ylikävelemistä. Mitä paskaa? Hetkinen. Mä luulen tänne päin. Ehkä. Näyttää ihan oikealta. Nää on tällainen jotain... Ihan omanlaisia elikoitakin. Frostsaur Soldier. Kokeillaan, onko se niinku yhtään mistään. Shiver Pillar. Marauders. Just about every corner of Halcyon's infested with them. No telling what other horrors were set to find here. Kai tän nyt niinku huomasit, että nää niinku ei ollut maraudereita, vaan oli ihan niinku paikallista villieläintä. No se näyttää siltä, että siinä on jotain malmia kaivettu. Ja siellä on ihan selkeästi joku sivukesti alue. Ei mennä sinne vielä. Asia kerrallaan. Jos nyt lähtee koko ajan höntyilemään kaikkea kummallista, niin tämä homma ei niinku etene yhtään mihkään. Ja mä oon niinku, härvännyt jo niinku tämän pelailun aikana ihan tarpeeksi kaikkea ihan kummallista paskaa. Täällä joku nyt kyllä sirittää siihen aanoilta pikkusia rottia. Hyvä homma, tää varmaan aukeaa. Sup. Initiating ocular measurement. Näytän sille, että säilyttyy silmää. Measurement complete. Ocular identification complete. Welcome, Clarence Mosley. Mosley Clarence. Welcome to the Office of Creative Incubation. No, sehän meni näpsäkästi. Kaiketi mennään sit ineen tänne. Vihollista ainakin tutkan mukaan liikkuu niin kuin ihan kohtis riittosasti täällä. Kieltämättä aika hulppeen näköinen ohvii se, tää ei ole suurin asiassa mistään niin kuin ihan köyhimmässä päässä tää firma. Mies meillä täällä? Messahees! Blablabla. Generissä korporaatti bullshittia. Don't let any auditors into the upper floor under any circumstances. Elikkä tää nyt, ja vielä alleviivataan toi, että toi protokolla 6 on niin kuin äärimmäisen tärkeä. Elikkä toisaalta mehän mennään mihin kerrokseen se oli? Upper floor, okei. Okay. No, eikö yleisesti ottaen... Unlock.
Itse asiassa paljon mulla on häkki, ja voiko mä muuten äkkiseltä nostaa sitä jollain härpelillä? Hääkki, 20. Fuck! Mä luulen, että mä en saa ehkä ihan tarpeeksi häksiä nyt yhtään mistään, elikkä ja häkki nyt oli minkä, se on stealth skill, ja okei. Inventaario. Oliko se sille, että mä sain tuplabonarit kaikista vaatteista? Muistan nyt, että ton näköinen paita ja ton näköinen hattu, mä laitan tosta häksikamppeet päälle, ja nyt sitten mun häksi on 46, mikä muuten riittää. Door controls hack. Hyvä. Ja sit sen jälkeen mun pitäisi löytää ne mun kamppeet, mitkä oli varmaankin tosta, ne käytti ne samat slotit. Hyvä homma. Ja koska... No tuolla näyttää ovi auenneenkin. Keen skills. Spacer's choice security folks can't hit the broad side of a mannequin. Hyvä homma. Machine gun MK3. Et jos se nyt ihan väärässä on, niin on nyt samoja maileja, mitä näillä mun vesselellä on jo. Siinä on muuten ihan törkeä lämä. Felix. No well then. Felix. Herkku he ruokapöytään. Mitäs meillä muita täällä on? Ilmeisesti joku nimetty melemaila. Oh, Edgewaterin kartta. Selvä. Ja gurmee saltuna. Selvä. No, siitä ei sit sen enempää. Oliko toi nyt sit mistään kotoisin? No, se on melemailla. Tuo ei sama. Elikkä sit me pitäisikin löytää tiemme sinne ylempään kertaan. Ja ehkä mä saan raavittaa mun enää, koska se kutittaa niin kuin merkittävissä määrin. Onks täällä mitään? Ammuksia ihan kohtis riittoisia määriä. Tafen, se oli ilmeisesti joku modi. Mun noppaisin, että armoriin. No, niinhän se sanoikin. Okei, siitä on portaat yläkertaan, mutta onko tämä kerros nyt todellakin niin kuin jo käyty läpi, että ei todellakaan. Ei vending machine, mikä parasta. Ja hetkinen, mikä se vielä jää pöydälle? Sormusta, okei. Itse asiassa pitäisiköhän vendoroida tässä kohtaa jo, että no ei mulla näemme ihan hirveä. Tää tapaa ihan oikeasta valikosta jopa. No, meillä on kantorajat ihan hyvässä mallissa, ei tarvi silleen stressaa sen eteen. Armor partsia. Pientä on tämä rahan kerääminen, mutta kaikki jotain mikä irti saadaan. Tällä teen suoranaisesti kyllä ihan hirveästi muutenkaan. Mä en ole ihan varma mitä ne olla niinku Tosball keräilykortilla on sit kuulostaa, että onko se vaan niinku vendoriträssiä, mä noppaan, että on. Tää on kyllä ihan kiva, että noista vendorimasinoiden löytämisestä saa ihan niinku suoreltaan expaa. Okei, no se on joku pitänyt bileet vessassa. Mikäs siinä? Eikä, että siinä yläkertaan, minne auditoijat eivät saa mennä olevinaan. Hello, tulin auditoimaan. Voisi olla täällä ketään, joka olisi aivan ehdottoman halukas auditointi. No voithan sä sen oven vaikka avata sen jälkeen, kun sä oot kulkenut sitä läpi, että mikäpä minä olen tästä asiasta mutkottamaan. Onko tällä nyt ihan hirveästi vihollisiakaan kyllä on näkynyt vielä. Oh. Varmaan nyt alkaa kuulostaa vähän siltä, että viholliset taas loppuu, eli sitten voidaan taas siirtyä luuttaamisvaiheeseen. Kaikki irti lähtevänä ovat kuuluu minulle.
Pakkohan se on. Mutta noi skifidonitsit alkaa olla vaan niinku ihan hulvattoman vähissä, että Oh no. No, täytyy sanoa, että en tullut juuri hullua hurskaammaksi kyllä siitä. Onks täällä nyt jotain sen kummallisempia? No täytyy sanoa, että nää jotenkin nyt tuntuu olevan tommoista niinku aika taustafluffia nämä... terminaalien tekstit tossa, että... Se on tällaista niinku edestakas pallottelua siihen, että minkä takia tuote on paskaa ja tuote tekee se ja tuote tekee tätä ja joku on vastuussa, mutta se nyt en ainakaan ole minä. Dissident thread, minimal. Hetkinen. Mutta jos on noin vähäistä on kiinni, mulla ihan varmasti on joku pipo, missä on lockpickiä. Kuten nyt vaikka siitä. Ei mulla sit muuta. Ja hetkinen. Tämä mun hattu on niinku olevinaan pristine, mutta siitä huolimatta se ei ole täydellisessä kunnossa. Mitä? No, tyddly-doo. Ei kai sitten... Oh, siellä on joku kaveri jäämistä. Mä noita mailoja tarvita. Ja toi ovi ei aukea, joten kai mistä vaan mennään niinku tää reikä seinässä. Kautta. Maintenance, mutta sitä, että nää mä oon kiinni. En tiedä mitä nämä on, mutta mä haluun ne, koska ne on kerättävissä. Mulla on maintenance avain. Huikeeta. No, mutta ennen kuin mennään... Be ready for anything. Elikkä se, silloin täällä toisin sanoen jotain äärimmäisen vaarallista, mikä todennäköisesti myös tarkoittaa sitä, että sieltä saa expaa. Sit saa miinusta noihin. Mene pois. Okei, se ovi ei aukee. Toi on hengissä. Vaihtaisi vendorimasina ja... Score one for Felix. No kyllä. Felix on ihan tulessa. Asepäytys auttoi ilmeisestikin ihan hyvin. Assault-rihveli ilmeisesti vähän niinku roskaa, mutta ei se haittaa. Koska siitä saa craftiosia, millä ajattelin parantaa muun muassa omaa ja kavereitteni mailoja. Ammuksiakin onneksi näyttää olevan siellä niinku ihan kohtis riittävästi, kun toi 8000 rynkynhaulia, niin luulisi niinku ensätään pysäyttävän isommankin maihin nousu. Sup! Instructions. Okei, aika dibadaba. Diddly-diddly. Hack. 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 Onko se vain minä, että tämä on vain niin ihan himmeä tiiparava? Tästä ei ole mitään hyötyä. No siinä tapauksessa vien viinatkin kaapista. No ihme. Skifidonitsi. Joink ja joink. Hyvä. Mitä meillä on oven takana tämä? Onko noin mimmosia armoreita nyt sitten? Ja ihan tälle niinku kaverin puolesta kyselen. No okei. Okay. Sulla voisi olla ehkä armoripäivitys paikallaan. Sulla on ihan kohtis hyvät kyllä. 46 leadership skill. Mitä tosta muuten saa? Ranged weapon skill. No ehkä toi on ihan hyvä sulla, mutta toi Felix voisi kyllä ehkä ottaa
koska tuossa on Long Guns, ja musta tuntuu, että se jävä pärjää ihan muutenkin, että tota... On tossa sen verran paljon kovempi tuo armori, laitetaan sulle tommonen. Näyttääkin ihan kohtis äijältä. Gang ho! Oh, hello! Musta tuntuu, että täällä kulki joku vesseli. No, come on! Oh, sinne! Velveetikka. Hyvä. Onko sä taka huoneessa nyt jotain jännää? Terminaali. On hirveästi terminaaleja tänään. Okei, okay, memos. Okei, okay, on auditing. Okei, okay, joku sabotoi näitten tuotantoa, mikä nyt olikin, se kävi ilmi niistä niin aikaisemmista logeista, että tuote on paskaa. Ja sen takia ne ei halunnut päästä ketään auditoimaan tänne. Selvä. Ja näin niinku jakelee kyllä kieltämättä ammuniittio täällä kyllä niinku silleen kohtaisesti riittävän olosesti. Vielä kun nää kaikki kaiferit löytäis täältä, koska näitä tuhkapinoja on muuten yllättävän vaikea lopuviimeeksi tossa. Defense kills. Toikkaan ei välttämättä ois huonompi, ottaa yksi semmonen talteen. Tosin mulle kyllä ei niinku mitään havaintoa, että vaikuttaako noi armoreiden statit suoranaisesti millään tapaa noiden followereiden toimintaan, mutta... No, antakaa mun nyt ees niinku teeskennellä, että se olisi niin. Du-du-du-du-du. Itse asiassa multa puuttuu tällä muuten hetkellä ihan kokonaan toi waypointti. Itse asiassa musta tuntuu, että tää menee... Missä meillä on itse asiassa waypointti? Tuolla. Katos nyt, elikkä me ollaan tässä, tästä pääsee... Tonne. Okei, okay. Mut sitten... Palataan taaksepäin, koska musta tuntuu, että se yksi ovi, minkä mä sanoin, että palataan siihen myöhemmin, niin nyt on ehkä sen aika, koska tää vaikuttaa siltä, että tää suunta menee nimittäin ihan oikeasti eteenpäin. Eli Nium. No jo vaan, no... Täällä on nämä vaihtoehtoinen reitti sitten. No, ei se minkään. Minkästä itse asiassa näistä tikkaista nyt sitten pääsee? Veikkaan, että tää kiertää ehkä tuohon... Can you imagine watching terror on Monarch in this place? Okei. Okay. Ja sitten tää tulee takaisin tähän tilaan. Right. Tässä käytiin suoranaisesti mitään poimittavaa noin niinku... Onhan täällä. About your test subjects. Aaaa, katsoppa sivukestiä rupes löytyy. Where did they come from, Dr. Ambrose? They come from Tartarus, don't they? They do. Why the reluctance? Providing life-affirming employment to the indigent, the criminal, the criminally indigent? Well, that's a social good, don't you agree? I have a staff meeting to attend. Excuse me. Jaha. No kiipeenpäs. Oh. No. Olipa... Joo, tää näemme vähän irvistää täältä katsottuna toisessa. Ehkä ne ei ole niinku ajatellut, että kukaan kiipeää tonne, koska... No, mä kiipesin ton tiiliskiven päälle, hyppäsin ton lampun päälle sit tonne, mutta ei siellä niinku lopuviimeksi ollut mitään. Oh well. Ilmeisesti tonne päin on oikea reitti, joten... Kierrellään. No ei perkele, kuole. That was fun.
Täällä on kyllä joka paikassa tommoseen niinku kassakoneita ja muuta vastaavaa paskaa. Eikö tää nyt pitänyt olla joku ihan firman tilat? Minkä takia ne ollaan niinku käytännössä baari, joka Samarin luukus tässä talossa? Mä en ummarra. Tilliluti. Tilliluti. Okei, sitä päästään jopa ihan yläkertaan. Okei, kummallista. Otetaan nyt ihan läpäällä nyt. Tässä ulkokehällä... Ui, helvetti! Ui, helvetti! Se olikin haastava. Milloin mulla on viimeinen tallennus ollut? Tässä. Okei, no... Hyvä. Palataan astialle. Onko toi Turret yleensäkään vihamielinen? On! No niin, hyvä. Kaverit tankittaa. Niillä on selkeästi niinku rajumpi depsi kuin mulla. En tiedä, oliko tosta nyt suoranaisesti mitään hyötyä, mutta pitihän toi nyt tehdä, koska täältä löytyy muun muassa toi... Vendoriautomaatti ja sitten joku ihan käsittämättömän vanha haulikko, mikä on niinku ollut kohtalaisen roskaa ja Edgewaterista lähtiessä. Mutta... No, kerätään nyt näitä. Tuossa niin molemmille kumppaneille ja paremmat kamppeet. Itse asiassa millainen kypärä nyökalla on? 64. 67. Mitäs Felix? Sulla on melko hurja itse asiassa. Ei tarvi päivitys siis. Mulla alkaa toi painorajakko tulee vähän vastaan, mutta no... Sit kun se tulee, niin sit pitää purkaa jotain roskaa inventaarissa. Mulla on todennäköisesti on sitä roskaa aika merkittävästi. Ja sinänsä ei tässä missään niinku ongelmissa olla. Hetken, Elite Troop jotain gold. Se kuulosti hyvältä. Ei ihan tää sama paska, jos on kuin nää kaikki muutkin. Taktinen haulikka. Onko se käynyt mistään kotoisin sitten? Tähän nyt ensinnäkin sellainen nopea siivous, että noi melee-meiselit ja hirveen määrä duplikaatteja noita... No toinen ehkä säilyy ja toiseksi säilyy. Nää pystytty vähän roskaa. Melee-mailla roskaa. Toinen voisi nyt periaatteessa purkaa, mutta antaa nyt olla vielä toiseksi tallessa, niin... Romuttamoon. Itse asiassa nyöka. Hyvä. Eiköhän se ollut ihan siitä inventaariomäläväyksestä ihan riittävä. Ylempään kertaan. Ketäs meillä täällä? Uhkaako joku jollain? Aina joku uhkaa jollain. Mikä juttu ihmisiä vaivaa? Okei, jotenkin musta tuntuu, että Andrei ei nyt tehnyt robotille kyllä juurikaan yhtään mitään. Tai sitten mun pitäisi vaan niin kuin ihan oikeasti ruveta jo päivittäin mun longanssiskilli, että mä yleensä niin pysyn kilpailukykyisenä. Itse asiassa otetaan niin ihan läpällä tää perinteisempi rynkky sit vaikka niin kuin, käyttöön. Kokeillaan ihan sille mielenkiintoista, tekeekö tää niin paremmin lämää noihin röbötteihin. Back to basics. Et siinä mielessähän, senhän on helyjä. Niissä saa fyrkkaa. You could fit whole families in here. Hetkinen. Tää näyttää sitten, että toi oli niin kuin NS oikea tie. Menikö mä jostain nyt jo... Sille niin kuin
ohi. Mä veikkaan, että toi ovi saattaa olla kiinni. Mikä tää, olisiko tää poistumistie? Sealed. Jep. Elikkä... sitä on siis turha haihatella, mitä tän oven takaa löytyy. Archives. Monta memoa. Jopa... Tää on nyöka eikä oma. balls. Sille menee... Mikä sille menee päälle? Sillä oli joku ihan kohtisyvä armori. Varmaankin toi. Ja sit sille menee... Vaikka tää. Inventaario. Ja mulle menee päälle... Tämä ja tuo. Archives hack. No, sinne toi taas lisää vakuuttelua siitä, että adrenataime on ihan selkeästi vaarallinen lääke kautta huume, kummin nyt haluaa se kutsua. Ja tota, johtoporas ei niin kuin ollut ollenkaan mielissä siitä, että se oli jo vaarallinen. No okei, lyhyellä oppimäärällä mun mielestä nyt näyttää siltä, että tää perinteisempi maila on niin kuin parempi robotteja vastaan. Who knew? Noin, heitä taas lisää kantotilaa. Ja luos. Kokeillaan, toimiiko pölin fysiikat. Ei. Oh, hello! Fedora. Katsotaan, että minkälainen maila nyt oli kyseessä sitten tämä... Tuota, onks tää nyt niinku ihan hirveetä roskaa? Tai no toisaalta mulle ei kyllä myöskään skilliä kyllä tohon niinku heavy weaponiin myönnettäköön. Mut mun mielestä niinku sitä huolimatta vaikuttaa niinku aika tauhkalta. No ei se mitään, kaikkea pitää kiräillä. Onks tämmönen talteen varoiksi? Plasma Carbine Ultra. Niin, no siinä on kyllä per osuma kyllä ihan kohdallaan. Tuo on se niin kuin merkittävästi parempi kuin noissa, mutta sitten taas toi, että jos ei sillä pysty niin kuin rouskuttamaan, niin eihän sitten niin kuin mistään kotoisen. Admin functions. No avataanpa toi. Admin functions, okei. Okay. Okei, hyvä. Takaisin ruuttiin. Täällä ei ollut muuta. Messages, incoming messages. Oh no. Taas on luettava. No tää on ihan selvästi se mieltä, että sen journalistin viestit ei saa lähteä yhtään mihinkään. Sketchy. The good fellow L. Kukahan tää mahtais tolla? Ah, Lawrence Goodfellow. Okei, okay. No selvis sekin sitten. I knew I heard a little weasel sniffing about.
Oh, hello. You'd best go back the way you came. There's nothing for you here. Minusta tuntuu, että minua kohtaa sitten uhkauksia. No just näin, että jos sä oot niinku varoitelemassa, niin voit niinku syödä tätä. I understand that you think yourself a big hero here on a big important job. The last one did too. But you've grossly misapprehended the situation here. This place is a graveyard. All that was done here should be forgotten and left to rot. No vähän niinku kaikki noi Space Station -operaatiot. Onko tämä paras argumentti, mikä löytyy? Älä! Gorgon is the birthplace of marauders. We created them here, in this very facility. They are our misbegotten children, born of hubris and vanity. I don't understand. They made marauders here? I don't have time. Se on viallinen lääke. Marauders were created? Those bastards! They hold no fondness for trespassers. I've placed the facility under emergency lockdown to keep them safe. Let the marauders die in peace, or I will make certain that you die with them. Ooh. No, mutta tää, että meidän pitää löytää X, joten nämä urpot ei ongelma, meillä on pyssyjä. Marauders are everybody's problem, boss. If Spacer's Choice made the Marauders, we can't just let them get away with it. On the list of reasons this colony's fucked, Marauders rank near the top, Captain. No, mitä hyvää salaisuuksia täältä löytyy, niin eikö hänen löydy? No mutta, näemme, että tässä on niinku taas urpolta pitkän matkaa kaikkea tyhmää, joten hei, tehdään tässä tältä erää taas, että minä olen Maliksesi 2, tämä on The Outer Worlds Perils of Gorgon DLC. Ja nähdään seuraavalla kerralla. Tilulei!